Vihreä tee. Samalla tavalla kuten valkosipulikin, vihreän teen terveyshyödyjä tunnettuna tuhansia vuosia. Enemmän kuitenkin Aasian maissa, mutta viime vuosisatoina myöskin meillä täällä lännessä, Euroopassa ja Amerikassa. Mihin vihreän teen terveysvaikutukset perustuvat? Lähinnä fytokemikaaleihin, mistä tärkeimmät ovat polyfenolit ja kofeiini. Muutamia vihreän teen tärkeitä tutkimusnäyttöjä omistavia terveyshyödyjä. Vihreä teetä säännöllisesti juovilla henkilöillä on jopa 3 kertaa harvemmin muistisairauksia. Ja se johtuu siitä, että polyfenolit pystyvät verenkierrosta suoraan imeytymään aivoihin ja näillä on suora suojava vaikutus aivosoluillemme. Toisaalta hypoteettisesti sillä voi olla merkitys myös kakkostyypin diabeteksessa hermovaurioiden ennaltaehkäisyssä. Toiseksi, vihreällä teellä on verenpainetta laskeva vaikutus. Isossa osassa tutkimuksissa on tullut ilmi, että vihreää teetä juovilla henkilöillä tai vihreän teen valmisteita käyttävillä henkilöillä, joilla on verenpainetauti, laskee verenpaine noin 2-5 pykälää. Kolmanneksi, vihreä tee parantaa merkittävästi veren rasva-arvoja. Meta-analyysin tuloksena vihreä tee laskee säännöllisessä käydessä LDL-kolesterolia 0,19 millimolia litrassa verran. Kyseessä on merkittävä muutos. Toisessa meta-analyysissä se lasku oli jopa 0,64 millimolia litrassa, mikä on jo todellakin iso muutos verrattavissa lääkkeisiin. Neljänneksi, monien eri suojavien mekanismien kautta vihreä tee ennaltaehkäisee sydän- ja verisuonisairauksia. Monissa tutkimuksissa on tullut ilmi, että jokainen kuppi vihreää teetä laskee ennenaikaista kuolemaa sydän-verisuonisairauksiin noin 4-5%. Tietyn rajan asti toki. Viidenneksi, vihreällä teellä on syöpähoitoja tehostava vaikutus ja joissain tapauksissa myös syövän uusiutumista ennaltaehkäisevä vaikutus. Tämä tulee monien eri mekanismien kautta myös, mutta muun muassa antioksidatiivisen vaikutuksen kautta. Eräissä tutkimuksissa vihreän teen käyttäminen ennaltaehkäisee syövän uusiutumisen riski jopa 50%. Jos haluat tiedä tarkemmin, sit suosittelen tutustua konkreettisiin syöpiin ja tutkimuksiin perusteellisemmin, koska syöpätyyppejä on niin monia erilaisia. Kuudenneksi, vihreän teen aina vaikuttaa kiihdyttävä ja painon laskeva vaikutus. No, tämä on selvästi vihreän teen isoin myyntiartikkeli. Vihreän teen painon laskeva rasva polttava vaikutusta on mainostettu ympäri maailmaa hyvinkin paljon. Mitä sanoo tutkimusnäyttö? 2009 vuonna julkaistussa meta-analyysissä vihreä tee laski 12 viikossa tutkittavilla painoa 1,31 kilogrammaa, mikä oli statistisesti merkittävä tulos. Toisessa 2014 vuonna tehtyssä tutkimuksessa vihreä tee laski saman ajan sisällä painoa 0,78 kilogrammaa tutkimusryhmässä, mutta mikä ei ole tutkijoiden mukaan statistisesti merkityksellinen. Kolmas meta-analyysi selvitti kofeiinin ja vihreän teen yhteisvaikutusta. Ja sen tulos oli se, että tämä yhdistelmä kiihdyttää aineenvaihduntatason tasoa noin 120 kilokaloria päivässä, mikä käytännössä tekee rasvan kustannuksella aikaiseksi saatu painonlaskua 370 grammaa kuukaudessa. Tuorein ja ehkä kiinnostavin meta-analyysi tältä kesältä totesi, että vihreä tee laskee oleellisesti maksa-arvoja 10-12 pykälää, painoindeksiä 2 yksikön verran ja samalla paransi myös kaikkien veren rasvojen tasoja. Eli vihreällä teellä on selvästi jonkinlainen positiivinen vaikutus
ihmisen aina vaihduttaa